Viaporin varuskuntakaupunki muodostui 4 aukiosta. Suurin näistä aukiosta on varuskunta-aukio. Aukiosta ei ole mitään enää jäljellä. Kaikki tuhoutui Krimin sodan yhteydessä 1855. Tämä linnanpihakin tuhoutui täysin Krimin sodan yhteydessä. Mutta kun Ehrensvärd suunnittelee tämän linnanpihan, hänellä oli jo valmiina 2 bastionia. Bastion von Höcken tällä puolella ja vastakkaisella puolella on bastion Ekeblad. Ja näiden molempien bastionien väliin Ehrensvärd rakennutti tänne Viaporin linnan, mikä on ollut tässä komeana keskellä. Se on ainoastaan tämä pieni osa, mikä on jäljellä Viaporin komeasta linnasta. Linnassa oli 3-kerroksinen keskiosa ja molemmilla puolella siipirakennuksia, mikä ulottuivat molempiin muuriin. Tämän linnan takana oli vielä 4-kerroksinen, 4-kulmainen linnanmuotoinen talo ja siinäkin oli 2 pientä siipirakennusta ja niiden välissä jäi pieni linnan piha. Kun linna oli valmis, tämä linnan piha suljettiin 2 kaaren muotoisella talolla. Taustalla oleva talo oli paikallismajurin talo, mutta toisella puolella oli toinen samanlainen talo ja siinä oli päävartio. Nämä molemmat talot olivat suoraan kopioitu Tukholman linnasta, missä myöskin oikealla puolella on päävartio ja vasemmalla puolella asuntotalo, niin kuin täällä. Kun talot olivat valmiina, tämä linnan piha oli kokonaan suljettu. Ainoa sisäänkäynti oli linnan kadulta. Ja kun vieraat saapuivat linnan katua myöten ylös tänne linnan pihaan, kun täällä oli muurit rakennettu vinottain molemmilla puolilla näin, mäki ylös ja linna kukkulalla, tästä muodostui valeperspektiivi. Se piti näyttää suuremmalta ja laajemmalta kuin se on. Kun tämä linnanpiha valmistui 1756, tämä oli maailman ensimmäinen uusklassillinen aukio, mikä valmistuu. Pariisissa valmistuvat aukiot vasta 1770-luvulla ja Tukholmassa vasta 1780-luvulla. Tämä aukio oli Helsingin Senaatintorin edeltäjänä Suomen komein ja arkkitehtonisesti yhtenäisin aukiokompositio. Kun Ehrensvärd rakensi tämän linnan, hän ei halunnut käyttää sanaa linnaa, vaan puhui komendantin talosta.